Eräänä päivänä menehti Lokki, joka istui meidän talon ikkunalaudalla. Eikä me silloin tiedetty, että tästä tulee meidän lemmikkilokki. Tämä on ihana tarina Steve ikkunalokista. Steve oli alussa todella ujo, eikä viihtynyt pitkä meidän ikkunalaudalla. Se vaan kurkisti nopeasti ja katosi heti takaisin. Mutta päivä päivältä se rohkaistui vähän enemmän ja lopulta siitä tuli jokapäiväinen vieras. Me ostettiin Stevelle muikkoja ja lohta ja kokeiltiin antaa sille myös erilaisia hedelmiä ja vihanneksia. Teidän kanssa yhdessä me sitten arveltiin aina, että tuleeko hän tykkää näistä vai ei. Osa teistä kirjoitti kommenteissa, että kohta meidän ikkunalaudalla on kokonainen parvi. Mutta oikeastaan selkälokit eivät ole parvilintoja, vaan ne viihtyvät yksin, eivätkä yleensä liiku muiden kanssa. Me oltiin tosi varovaisia ja seurattiin koko ajan, miten Steve käyttäytyi. Haluttiin varmistaa, ettei siitä tulisi aggressiivinen tai liian tottunut ihmisiin, koska sen täytyy kuitenkin pärjätä myös yksin luonnossa. Pidettiin välillä taukoa, ei käännetty sille aina ruokaa, jotta Steve ymmärtäisi, että meidän ikkunalauta ei ole sen ainoa ruokapaikka. Te halusitte niin paljon terkoja Steveltä, mutta koska teitä on niin monta, kaikki terveiset eivät olisi mahtunut yhteen shorts-videoon. Niinpä päätin tehdä pidemmän videon, jossa jokainen, joka on toivonut terkoja, saa ne. Kuitenkin ennen kuin mennä siihen parhaaseen osuuteen, minun täytyy kertoa teille jotain tärkeää. Me ollaan tehty iso päätös ja muutettu Dubaihin. Ja jos mietitte, että no miten Steve pärjää, niin voin sanoa, että tosi hyvin. Yksi meidän naapurista, joka muutenkin ruokki puluja, lupasi pitää Stevestä huolta. Steve on jo käynyt hänen luona syömässä, joten sillä tulee olemaan kaikki ihan hyvin. Meidän elämässä alkaa nyt uusi vaihe, ja siksi mua kiinnostaisi tosi paljon kuulla, millaista sisältöä teitä kiinnostaisi jatkossa. Mutta nyt mennään terveisiin. Moikka Erin, ja todellakin pääset mun videolle. Moikka Robloxin fani, ja kiitos paljon, en valitettavasti tiedä mikä sun nimi on. Moikka Delinda, ja kerro terveiset sun kaverille. Moikka Erin, ja todellakin saat terkut. Moikka Isla, ja säkin oot todella upea. Moikka Jade, ja kiitos paljon. Moikka Gabi, ja todellakin pääset videolle. Moikka Maria. Terveiset myös sulle, Martta. Moikka Mariam, ja mä rakastan kalaa. Moikka ihana Milja. Moikka, en valitettavasti tiedä mikä sun nimi on. Moikka Enna, ja sekin on ihan paras. Moikka Nella. Moikka Peppiina, ja sekin on ihan kiva. Moikka Tinja, no tässä on se pidempi video. Moikka Sirja, todellakin saat. Moikka Iidoska. Moikka Kerttu, ja kiitos kun seurat. Olet myös paras. Moikka Minea, ja moikka sinulle Ilari. Heippa Vilma. Moikka Eevi, ja totta kai sä saat terveiset. Myös terveiset Ilonalle. Ja isot terveiset sulle Pihla. Moikka sinullekin Laara Iida. Moikka Veera. Terveiset myös sulle Viola. Moikka Anoliini. En oikein tiedä mikä sun nimi on, mutta moikka Kieppo. Moikka myös sinulle Rasse. Mitä kuuluu? Moikka ihana Siperia, ja totta kai saat terveiset. Moikka Betsku. Moikka Irina. Moikka Milka, ja saat. Moikka Stella, ja totta kai sinäkin saat terveiset. Kattako mitä hassu mä oon. Moikka Jori Koroi. Moikka Sanna, ja kiitos niin ihanasta kommentista. Ja haluan sanoa terveiset myös mun lempparifanille. Moikka Daniel, mitä sinulle kuuluu? Moikka Seela, ja totta kai saat. Moikka, en tiedä sun nimeä, mutta moi Ale. Sinunkaan nimeä mä en tiedä, mutta moi poika Hauki. Tässä on myös sinulle terveiset Sissi Amanda. Ihanalta Steveltä terveiset ihanalle Julialle. Myös terveiset Lindalle. Moikka 3 kaveria ja terveiset joka ikiselle teistä. Moikka Fanni, totta kai saat terveiset. Moikka Puuro tai Puuro Hamster. Moikka sinä, mä en valitettavasti tiedä sun nimeä. Moikka Mintu myös sinullekin. Moikka Aura. Nyt en ymmärtänyt mitä halusit, mutta moi Kati ja moi Eini. Ja moikka Pille Einiltä. Moikka Helen. Moikka Heini. Moikka Puhula. No moikka Olga. Ja totta kai sinäkin saat terveiset. Moikka sinulle ja Väinölle. Moikka myös sinulle Amina. Myös terveiset Oliverille. Ja mä en tiedä mikä sun oikea nimi on, mutta terveiset paljon sulle Hallon. Olet ihana. Nyt kun kaikki terveiset on kerrottu, haluan näyttää teille jotain hassuja ja ihania hetkiä, mitä mulla on tapahtunut täällä.
Mitä luulette? Oliko minulla annettu kala vai varastinko en salaa? Mä haluan ensinnäkin kiitos teitä kaikki, ketkä kirjoitatte niin ihania kommentteja ja kehutte minua. No, olenhan minä toki ihana lintu ja olen todella komea.